Missiomme on olla paras työyhteisö, joka tuottaa parhaita palveluita asiakkaillemme. Mutta tämä ei meille riitä. So you see, to spread joy, you have to have it. Meitä Greenstepissä yhdistää moni asia, meitä greensteppiläisiä. Yksi niistä on se, että me halutaan auttaa toisiamme. Se näkyy tosi hienosti meidän jokapäiväisessä työarjessa, eli me tuetaan toisiamme, sparraillaan toisiamme, me kuunnellaan toisiamme, me kysellään toisiltamme ja innostetaan toisiamme joka päivä. Pidetään siis huolta toisistamme myös täällä matkalla ja ennen kaikkea autetaan toisiamme pitämään hauskaa. Maailmalla ja Suomessa on paljon tekemätöntä työtä. Löytyy ryhmiä, jotka eivät integroidu yhteiskuntaan. Luonto ja eläimet voivat paikotellen huonosti myös. Kulutamme ja saastutamme planeetamme. Mutta onneksi me greensteppiläiset voimme asialle jotain tehdä. Eli feel good joka suuntaan. Se on meidän tehtävä. Ei ainoastaan kaksiulotteisesti asiakkaat ja me, vaan moniulotteisemmin. Me tuemme eri organisaatioita, teemme vapaaehtoistyötä ja välitämme. Välitämme meidän asiakkaistamme, välitämme ympäristöstä ja yhteiskunnasta. Mutta ennen kaikkea välitämme toisistamme. Olemme iso perhe. Ja taas kol. Kiitos teille rakkaat perheenjäsenet siitä, mitä olemme jo tähän mennessä saaneet aikaiseksi. Meillä on hyviä asiakkaita, osaavaa porukkaa, meillä on positiivinen asenne ja jaamme yhteistä arvopohjaamme. Greensteppiläiset, liike on käynnistynyt ja sitä ei pysäytä kukaan. Call. Se oli siinä. Kiitos.